tere, Reiven 123 ja täna ongi ikka veel salamaailma. Näiteks pear hehe, munasta. Mä puhun. Minun kuukki on hyvä. Kyllä maitsu kuukit. Istumme koffikuus. Ja maitiaa. Kyllä oli maitsu. Niitä. Kollekin. Ja taiko on poimia minun mutta on omani. Mä voin kohta tehdä siihen. Nyt siinäkin teekö sopis sillä salamaailma sopis peitvalsivideot. Nyt on peitvalsivideot. Ootame ihkon Lemmikmaanlahti, please. Onkin. Lähti otan oottamaan. Frösta. Lemmikmaan. Kuikkanlahti. Tuolla meni koskaan siis ennen kuin se kiinni läheb. Yellow ja minun korvalla on red ja se helesininen. Red ja helesininen. Se kyllä se juttu. Jee, yksikkä. Mulle meeldib mulle üksikkä. Ma seekord eriti ei püüa Tiina üritada isegi. Stiiline peab korra tulema, sellepärast kaotanud. Ja plukka. Se puuhulki ei ole mõttetu. Knockback-stick. Näe, knockback-stick. Knockback-stick on hea. Ai joo. Näin. Onko se natuke varustusta? Materiaali.
sellega võeti ära. ja ma lähen siis reidile peale. prooviks ehk reidile peale. mõtlen, et ei hakka tulema. Backstick väga tugev asi. selles mängus see nii kiiresti otsa ei saa. See ei tohi saada nii kiiresti otsa. Õnneks ei saagi. Teeme 4 keiki endale. On materjali. No nii. Tahabki minu juurde tulla. See on Greenil võeti ära. Oih. Miks ma seda tegin? Lükkasin ta otse keskele.
Now. Onneksi se ei ole mun probleema. Reading kai parhaat. No. Now. Now. Mä en tiedä, nyt enträ muodostaa. Mitä kolla oli tuossa? Yes. Greenin on viettu se. Missä mä kauhean. Kun mä grinnaan löyn. Siis tää kaapselle. Mä en muista väliä. No niin. Mä teen sen eron. Purppeli maha. Ja purppel kaap. Purppel. Purppelisaar. Siellä. Eipä halus joo.